Hyvät ihmiset, aiheena tällä videolla on tuo laite tuossa takana. ELT Extremely Large Telescope, Euroopan eteläisen observatorion uusi jättimäisen suuri teleskooppi. Ja kun tästä sitä katsoo, niin sehän nyt on tollainen metallinen kupoli, mutta uskokaa tai älkää, kun tässä vieressä sitä oikeasti katsoo, ja etenkin kun menee tuonne sisälle, niin kun kohta menemme tällä videolla, niin laite on aika iso ja siitä tulee todella mahtava. Tervetuloa mukaan. Tähtitiede on joskus tällaista. Nimittäin tämä tuleva jättimäisen suuri teleskooppi ELT Extremely Large Telescope, Euroopan eteläisen observatorion lippulaivaprojekti tällä hetkellä, ja joka tulee olemaan todella tärkeä tapaus tähtitieteen historiassa sitten kun se aloittaa toimintansa vuonna 2029, mutta tällä hetkellä toistaiseksi tämä on rakennustyömaa, niin kuin näkyy. Kamaa on paljon, kaikennäköistä tavaraa täällä vuoren huipulla myös olemassa. Ja tämä vuoren huippu tosiaan ollaan noin 3 kilometrin korkeudessa Atacaman autiomaassa, Chilen pohjoisosassa, pikkusen Antofagastasta eteläänpäin. Ja tämä Paranalin observatorio, josta kerrottiin edellisellä videolla, näkyy itse asiassa täältä aivan yhtä hyvin kuin tämä näkyy sieltä. Se on tuolla itse asiassa tuon romukasan takana. Jos menisin 50 metriä tonne päin, niin se näkyy. Käyn ottamassa siitä kohta kuvan ja laitan sen tähän näin. Tässä kävellessä voidaankin käydä läpi nopeasti ELT:n tarina tähän saakka. Kun VLT:tä, siis sitä edellisessä videossa esiteltyä 4 ison teleskoopin observatoriota, kun sitä vasta rakennettiin, niin tähtitieteilijät miettivät tietysti jo seuraavaa, suurempaa havaintolaitetta. Ja tuolloin ei oltu vaatimattomia, sillä VLT oli tuntunut aikanaan utopialta, mutta sen tekeminen olikin lopulta mahdollista, joten nyt samaa ajateltiin sitten vielä isommalla vaihteella seuraajasta. Nimittäin kun virallinen konseptitutkimus käynnistettiin vuonna 1988, oli ajatuksena tehdä 100-metrisellä peilillä varustettu teleskooppi. Siis 100 metriä halkaisijaltaan oleva peili, joka olisi tehty tuhansista pienistä palasista. Laitteen nimi oli OBL, eli Overwhelmingly Large Telescope, eli ylitse pursuavan suuri teleskooppi. Oulu on myös pöllö, eli nimi oli siitäkin mielessä ihan hyvä. Tosin realismi tuli sitten varsin pian mukaan, ennen kaikkea talouspuoli, joten suunnitelmaa skaalattiin alaspäin ensin 50-metriseen ja sitten 40-metriseen, tai siis tarkalleen ottaen 39 metriin, mikä nyt on ELT:n peilin halkaisija. Mahdollisia sijoituspaikkoja skannattiin myös ympäri maailman, mutta lopulta paikaksi valittiin Armazones-vuori, Cerro Armazones, noin 23 kilometriä Paranalilta. Paitsi että paikka sinällään on hyvä, niin uusi teleskooppi voi nyt käyttää hyväkseen Paranalin logistiikkaa, muun muassa siellä olevaa hotellia ja ohjauskeskusta. VLT:n ohjaamorakennuksessa onkin jo paikka ELT:n operaattoreille. Virallisesti hanke hyväksyttiin vuonna 2011 taas pienen budjettileikkauksen jälkeen, ja 2012 alkoivat sitten työt niin Armazonesissa kuin Euroopassakin teleskoopin osien kanssa. Teleskooppirakennuksen perustaa alettiin tehdä 2013, peruskivi muurattiin 2017 ja varsinaiset rakennustyöt olivat kiihkeimmillään 5 vuotta sitten. Rakennustyöthän täällä aloitettiin jotakuinkin niihin aikoihin, kun koronapandemia tuli päälle, joten aluksi kaikki meni vähän hitaasti, mutta nyt kaikki menee todella nopeasti eteenpäin. Ja itse asiassa juuri nythän tämä itse perusrakenne alkaa olla valmiina. Let's say we can take advantage of it. We go down to the foundation of the telescope here. So what I ask you is to stay really close to each other, because we have the system that has been already commissioned and is operating, so we need to create less disturbance as possible, also people working there. Tällaisessa paikassa kannattaa unohtaa, että on pikkusen korkean paikan kammaa. Älä katso alas, älä katso alas. Hoho, siinä se on.
ELT Extremely Large Telescope, ja se on täsmälleen nimensä mukainen, todella suuri. Tämähän on tää on suurempi kuin normaalit stadionit, ja tuo itse teleskooppi tuossa, se on valtava rakennelma. Aikanaan, kun tämä toimii, niin laskelmien mukaan tämä tulee tuottamaan 5 kertaa tarkempia, parempia havaintoja kuin tällä hetkellä avaruudessa oleva James Webb-teleskooppi ja 15 kertaa parempia kuin Hubblen avaruusteleskooppi. Eli voi sanoa, että tällä laitteella päästään parempaan kuin tällä hetkellä päästään avaruudessa. So now we are at the level of the what is called Dompierre top beam. What you can see over there, this is the driving system for the reel, for the rotating structure. We have 36 trolleys with 30 trolleys equipped with a motor. And this big couple that you see will be 6,100 tons of rotating mass. And if you imagine in terms of precision, for the dome itself we have a rough precision that it goes in the millimeter tolerances. The reel itself, it has been aligned to plus minus 1 millimeter over the 43.5 meters in radius. Of course, there is some deformation because of the load, because of the movement. Let's say no homogeneous distribution of the load when the doors will be opening and closing, but we are talking about very, very small deviation in the millimeter range. Of course, everything is different when we go on that area where we have the telescope, where we need to go on microns tolerances range. Tässä näkee hyvin, kuinka tämä koko rakennelma koostuu oikeastaan 2 osasta. On ulompi kupoli ja on sitten itse teleskooppi tässä vieressä. Ja nämä molemmat pystyvät liikkumaan itsenäisesti. Eli kun tämä sisällä oleva teleskooppi pyörii ja tietysti voi kääntyä edes ja takaisin, ylös ja alas siis, niin tämä ulkopuolella oleva kupoli voi kääntyä myös toiseen suuntaan. Ja nuo suuret metallitöttöröt tuossa ovat luonnollisesti ilmastointisysteemeitä, koska ennen kuin havainnot aloitetaan yöllä, niin lämpötila ulkopuolen ja sisäpuolen välillä tasataan, ja se tapahtuu juuri noilla isoilla töttöröillä. Tuossa ylhäällä on havaintotasanne, johon tulee sitten instrumentteja. Ja nyt mennään alaspäin. Olen nyt aivan teleskoopin alapuolella. Tuossa ylhäällä on sen keskikohta, ja tämä on ympyrämäinen juuri sen takia, että tämä ympyrämäinen rakenne tässä teleskoopin ympärillä on juuri tämän kokoinen. Täällä on pikkusen pimeää ja aurinkolasia nyt ei tarvitsisi, mutta nämä toimivat myös suojalaseina, joten täällä niitä täytyy pitää. Ja tämä paikka tosiaan on jännä sen takia, koska täällä näkyy hyvin tämä pohjustus, mikä tässä on. Nimittäin nämä rakennelmat, jotka ovat tuossa, ovat tässä sen takia, että ne suojaavat teleskooppia ja teleskooppirakennusta myös maanjäristysten varalta. Ja nämä metallirakenteet kumirakenteineen kantavat tätä päällä olevaa noin 25 000 tonnin massaa. Ja kuten Davide, projektipäällikkö tuossa kertoi, niin tosiaan tämä kestää tuollaiset 7 magnitudia, ja sen jälkeen voidaan jatkaa vielä toimia. Tämä kumiosa tässä näin on ainoastaan pystyliikettä varten, ja tuo on itse asiassa valtavan kokoinen jousi, joka ottaa puolestaan sitten vaakatasossa olevan liikkeen. Tuossa on kisko, jonka ympärillä tämä teleskooppi pyörii, eli nuo pienet tassut, mitä tuossa näkyy, niin koskettavat tätä kiskoa alapuolella, ja siinä välissä on yksinkertaisesti öljykerros, noin ihmishiuksen paksuinen öljykerros, jonka varassa sitten tämä teleskooppi on. Ja on tosiaan ulompi kerros ja tämä sisempi rinkula tässä näin, jotka pyörittävät tätä teleskooppia erittäin tarkasti.
Tuossa edellä mentiin sen verran vauhdikkaasti edes takaisin, että katsotaan tämän kuvan avulla, missä päin isoa rakennelmaa oikein oltiin. Ensin olimme tässä kupolirakennuksen tasanteella. Sitten menimme aivan alakertaan teleskooppiosan seismisten eristimien luokse, sitten kupolitasanteelle havaintolaitelavetin alapuolelle ja sitten lopulta tänne väliin, missä oli se rinkula, jonka päällä teleskooppi pyörii. Ja mitä tulee teleskooppiin, niin tietysti se on kaikkein tärkein osa ELT:tä, sen optiikka ja havaintolaitteet. Teleskoopissa on kaikkiaan 5 erilaista peiliä, joista suurin on pääpeili eli M1, niin kuin sitä kutsutaan. 798 pientä 1,5 metristä peiliä, joista jokaista voidaan kääntää ja taivuttaa erikseen. Lämpötilavaihtelut muuttavat peilin muotoa ja samoin painovoima vääntää sitä, kuten teleskooppiakin, kun teleskooppia käännetään eri suuntiin taivaalla. Peilien tekeminen sinällään on myös massiivinen teollisuusoperaatio, sillä peilitehtaassa niitä valmistuu keskimäärin peilipäivässä jotakuinkin. Pääpeilistä valo suunnataan toiseen peiliin, joka on halkaisijaltaan 4,2 metriä. Sen massa kaikkinensa on 12 tonnia ja se on ripustettu korkealle pääpeilin yläpuolelle. Sen jälkeen valo osuu kolmanteen peiliin, jonka halkaisija on 3,8 metriä. Siitä valo menee edelleen adaptiivisen optiikan peiliin. Sen tehtävänä on häivyttää ilmakehän vaikutukset. Peilin pinnan muotoa voidaan säätää noin 1000 kertaa sekunnissa 5000 aktuaattorilla, jotta peili voi ikään kuin häivyttää kokonaan ilmakehän väreilyn tai nollata sen. Väreilyä mitataan koko ajan 4 laserin avulla ja ne tuottavat keinotekoisen tähden taivaalle, ja kun sitä havaitaan sitten tarkasti, niin saadaan selville, miten valo kulkee ilman läpi ja kuinka sitä voidaan siis korjata. Periaate on täsmälleen sama kuin VLT:llä, mutta tietysti paljon parempana. 5. ja viimeinen peili kääntää sitten valon kohti tutkimuslaitteita, jotka ovat tasanteilla teleskoopin sivuilla. Aluksi tulee 3 lähes omakotitalon kokoista laitetta: Harmony, Mikado ja Metis. Harmony on spektrografi, Metis on infrapuna-alueella toimiva kamera ja spektrografi, ja Mikado on puolestaan kaukaisia kohteita varten tehty erikoiskamera. Mitä tulee vielä pääpeiliin, niin yllättäen puolet siitä on tässä Paranalin huoltoalueella olevassa hallissa. This is already a significant achievement for ELT and specifically also for my team and the group working here on site. Now, to say that within the last 1 year and a half, we received roughly the half of the segments which will be installed on the telescope. A segment assembly is a glass which is produced in Schott in Germany. Yeah. It is shipped, transported to France. Yeah. In France, they make the hex cutting, the polishing, the measurement, but they receive the segment support from the Netherlands. Right. So in France, everything is integrated, the segment support on the glass. We make the final acceptance and then it is shipped to Chile. And here, what we are doing in Chile in our production line, we integrate mechanical and electronic components on the segment, and we apply in our coaters the first time the 4 layers coating to the segment, the reflective layer. At the moment, we have a very small production team here, and you can imagine. So when the telescope is handed over to me, so we will have a significant increase of staff here on site. Yeah. Let's speak about between 100 and 200 persons, which will move from Europe, which will be from Chile, which will come from everywhere. So very, very skilled engineers and technicians, which are helping me and my group to do the AIV, so assembly integration and verification phase of the telescope. Indeed. And does each segment has its own box? Yeah. Each segment has its own box. Yeah. What you see here is roughly. So you see the number. So this is exactly. This is now the mirror number 327. It's a serial number, exactly. You got it. Yeah. You got it. You are looking a little bit behind, looking to a box. You see that here is everything full of QR codes. I didn't notice that. You see also this QR codes. So each segment, when it's running through the production line and going back into this final position here in the rack system, so it has a location code
Yeah. which is basically the bin where the segment is temporarily stored. Yeah. And also on the segment, we install many components which require calibration. Right. Then the edge sensors are linked to a specific electronic box. But then, when the segment is going up to the telescope, there's also a position with a QR code. So, and when the segment goes to this position, we start again with scanning the location, and we are scanning the segments with the childs or the child components which are installed on the segment. The whole configuration is then changing to the new location. It is checked out here and checked in the telescope. In principle, all mirrors, they are individuals. You know exactly All. their status. Absolute. They know where they are finally in a mirror, in a big mirror, in a Absolutely. telescope. Without having this control, the control Yeah. system could not work. Yeah. So first of all, we have 6 sectors on the telescope, and Yeah. each sector has 133 different segments, but we have them 6 times. Indeed. Very important part. How many spares you have? We have exactly 1 spare segment for each segment type. Not more. Oh. That's enough. Yeah. Okay. If a ship is sinking, we have a problem. Tobias viittaa tällä siihen, että peilit kuljetetaan Chileen laivalla. Ja on muitakin paljon todennäköisempiä vaaroja, kuten maanjäristykset. Niiden varalta hyllyt on ekstra tukevia ja laatikot on niissä kiinni tällaisin koukuin, etteivät ne putoa sitten mahdollisessa tärinässä alas. Mutta silti... I'm not sleeping well. All right. Okay. Even if this is by structural analysis and proved, and it is bulletproof for whatever, Yeah. I mean, it is still a rack system, and I have here a lot of value for the telescope. Indeed. Ja nyt päästään lopulta vielä itse asiaan, eli siihen, mitä teleskoopeilla tehdään. Tähtitieteellistä tutkimustahan varten tämä kaikki rakennetaan. I'm overwhelmed. You know, it's like this is something I've been seeing it several times on pictures, on videos. I've seen artistic visual impressions. I've seen the engineering plans. Being here, it's nothing comparing to seeing it. It's I was here first time 2019 when the mountaintop was flat, and then there was only a big massive hole in the ground, which was the foundation of the telescope, and now it's a full telescope there. So the mirrors are not here, so this will be quite exciting when we also start seeing the mirrors being installed in a couple of years. But this is it's overwhelmed is the only word that can come to my mind. I'm really lost for words. So at the moment, this telescope is 70% completed. You know, like we're like really reaching the final steps. So everything is on its way with the mirror production, for example. So quite a number of the segments for the primary mirror have been produced. So all of them have been cast and have been shaped and polished. A lot are being transported already here to Chile, and they're being polished. We expect the shipment of the secondary and tertiary mirror also soon, and so the same thing is ongoing with the other mirrors. So at the moment we do not expect some major showstoppers to appear soon, so basically because the engineering has been done and production is all underway. Can you image already yourself in a control room down there using ELT? I just got goosebumps thinking about it. I am very much looking forward to that. As a researcher, I'm very excited to see this telescope opening its eyes to the skies. And just last week with my students, we were brainstorming on what projects we will be doing once it gets completed, because, you know, it's not that far away later this decade. It is around the corner in astronomical terms. So I am definitely looking forward to actually observe with the telescope. If you get now 2 hours of observing time, what would you like to do with ELT? Oh, I would look into the nucleus of a nearby galaxy where we have galaxy nuclei. They host supermassive black holes, which are quite interesting on their own. What I'm personally interested in is about the stars which are surrounding them. These are very dense systems of many, many stars. I'm interested in to see their motions and their chemical composition, from which we can infer how this nucleus happened to develop and evolve. And you can see those so much better than with the James With Webb, current for telescopes. example. Oh yes, much better than this. So 5 times better. yes, which is very important for small systems like nuclear star clusters. Exactly.
Jos tähän vielä lisäisi yleisemmin, että ELT tuo todennäköisesti eniten uutta eksoplaneettatutkimukseen, millaisia ne ovat ja mitä aineita niissä sekä niiden kaasukehissä on. Kenties saamme myös suoraan jo kuvia maan kaltaisista eksoplaneetoistakin. Lisäksi ensimmäiset galaksit maailmankaikkeuden syntymän jälkeen, supermassiiviset mustat aukot ja galaksien kehitys, pimeä aine ja myös tarkkoja kuvia sekä mittauksia aurinkokunnassamme olevista kohteista, asteroideista kaukaisten planeettojen kuihin. Todella paljon, todella jännää. Minunkin on vaikea enää odottaa. Noin, tämä tästä videosta ja ELT:stä, ja en voi olla taas tässä kun sitä katselee, niin sanomatta mitään muuta kuin, että tästä tulee todella mahtavan, ihanan, upea observatorio. Se on iso ja se on kaunis jo nyt, mutta sitten kun se on oikein toiminnassa, ja tosiaan siitä tulee paljon parempi kuin avaruusteleskoopit ovat tällä hetkellä, joten siitä tulee todella mahtava masiina. Muuten tuo Simo Lai-teksti, mikä tuolla on, niin se on pääurakoitsijan nimi, eli siis Euroopan eteläinen observatoriohan ei itse rakenna tätä, vaan se on antanut urakoita teollisuudelle ja rakennusliikkeelle, jotka käytännössä hoitavat tämän. Ja käsittääkseni täällä ei ole juuri mitään suomalaista. Taitaa olla niin, että Vaisalan sääanturit ovat isoin osoitus Suomesta. Kannattaisi kiinnittää Suomessakin huomiota enempi näihin ison tieteen projekteihin. Täällä olisi ihan kivasti ollut ainakin rahaa tarjolla, mutta se on ihan toinen juttu. Nimittäin nyt sanon ainoastaan vaan kiitoksia ja kuulemiin ja tervetuloa taas uudelleen seuraamaan sitten tämän kolmiosaisen sarjan seuraavaa osaa, jossa kerron enemmän Euroopan eteläisestä observatoriosta. Mikä ihme on tämä kansainvälinen organisaatio, jonka jäsen myös Suomi on. Ja kyse ei ole mistään tylsästä asioista myöskään siinä, nimittäin näemme aika hienoja kuvia eri puolilta näiltä observatorioilta ja mennään pikkusen historiaankin ja niin edespäin. Se on ihan jännä ja kannattaa nyt tilata taas kanava ja hälytykset, ellei ole sitä tehnyt, niin sitten tieto tästäkin videosta tulee heti ja saman tien. Mutta nyt ei mitään muuta kuin vähän juomaan vettä, kun alkaa kuivata kurkkua, ja siksi sanon, että kiitoksia ja kuulemiin ja näkemiin ja moi moi.